Keskiviikkona ryöstettiin Vantaalta 3 pistettä, pelasit siinä sen puoli tuntia. Millainen se matsi oli siitä ensin penkiltä ja sitten keskikentältä katsottuna? No eka jakso oli tosi vaikea. Ei oikein saatu siinä omaa pallollista peliä lähteä kulkemaan. Ja veijäs tuli kyllä tosi kovaa ja sitten aikaisilla keskityksillä laidoilta niin sai aika hyvin paikkoja. Mutta Kuusinen pelasi tosi hyvin maalissa ja siitä selvittiin. Ja sitten toisella jaksolla niin saatiin sit vähän paremmaksi sitä pallollista peliä ja saatiin tarvittavat maalit tehtyä. Meillä on nyt tällä kaudella tosi kova kilpailu tuossa keskikentän peliajasta. Miten tyytyväinen olet omaan kauteesi ja miten se on sun mielestä sujunut? No joo, kilpailu on kova. Nyt lähiaikoina on peliaikaa tullut pikkasen vähemmän, mutta se on semmoista, että pitää vaan näyttää, kun kentälle pääsee ja näin, niin sillä mennään. No sunnuntaina kohdataan sitten Grani täällä Pyynikillä. Millaisia odotuksia siihen peliin? No varmasti kova peli tulee taas, että tosi nousujohteisesti pelannut Grani ja siellä on kokeneita äijää, niin uskon, että aika taistelupeli tulee, mutta luottavaisin mielin siihen ja Pyynikilläkin palataan taas voittojen tielle. Siitä me lähdetään. Minkälaisia terveisiä haluat lähettää vielä loppuun Pyynikille tuleville katsojille ja kannattajille? No ei muuta kuin paljon ääntä ja tosi hyvä meininki on ollut nyt muutenkin, niin jatketaan sillä. Otetaan voitto kotiin. Just näin.